No niin, me ollaan nyt täällä hotellihuoneessa. Onko mä näin viitikä? Oikein mä seisun välisyyssä. Niin. Käytiin äsken syömässä. Ja kohta aletaan lähtemään sinne Hartwall-areenalle. Kävellään. Mä otan koko ajan. Onko kortti? Ei, ota siitä. Tuolla ulkona sataa toivottavasti. Emme kasta pahasti. Sulla on kaunishuppu. Niin, siksi mulla onkin se. Yhtenä. Joo. No niin, tässä on tässä. No niin, me ollaan nyt kierrelty täältä. Ja... ollaan tehty vähän ostoksia. Joo, mäkin ostin housut. Me esitellään sitten myöhemmin. Sä voit plurrata sen siitä. Otan paljon siitä. Haluan kertoa teille, että ranskaksen harrastaa. Se vaan kuvaa kuulua. Joo. Kyllä niin edustua kuvaa kuulua. Oli sitä mitä luotta nyt? Metri 20. Joo, tää on tullut kiva nähdä, mutta pitää mennä kohta sinne. Ai niin. Pitää mennä. Väliajalla tuo. Ei vaan, ihan muuten vaan. Nyt, kohta. Ai niin, kun se määrä tulee. Ei, kun 12 on se juttu. No niin, eli me saatiin tällaiset pikkuset jutut. Saatiin riimunaruja just tarpeeksi. Me yritettiin täältä etsiä riimunaruja, kun niin. Voittokaa. Saatiin karjoja ja... Sieltä voitu. Joo. Okei, sitä. Et saa auki. En niin. Oh, onpa lille ihanan väriset. Niin, ja just sopivan väriset. Kiitos. Tuonia tuli tänne. Jenni hyppäskin täällä tänään. Kerrottaa Aliisa tulee moikkaamaan. Olisiko ne blokkaa jotain? Niin juu, joo. Onko se kahdella tota noin blokkaa? Kaunia. Syömässä tässä vähän välipalaa. Hesburgeria pahaa, ei tykätä Heseestä, mutta ihan samalla. Olemme täällä. Ei, pitää käsiin tarkentaa. Ja Iiris on täällä meidän kanssa. Sä äiti lähti hakemaan meille ruokaa. Ja tämän meillä on kaikki. Jenni ja Sonja tuli vielä tänne. 7:45. Istuskelemaan. 4-5 pistettä ensimmäistä vaiheesta ja aika 37:45. Next round. Kamera lähti tänne verkkoon. No niin, tiedä sillä. Kuinka monta kertaa tämä kamera on tuolla? Ei kertaakaan. Kerrasin, kun mulla lumeen. No niin. Onko se se automaatti tarkoittaa? Ei. Ha?
varmaan koko video ihan epärakentaa. En mä osaa. Älä nyt sinulla idea. Missä se hevonen on? Sanna voitti. Tämän videonkin alussa, kun Jenny ratsasti siinä. Molemmat, oota, sun nimi oli Kristiina. Ja Noora. Ratsastushosti jalassakin, niin, ja Noora oli siinä. Ja ratsastikin tänään täällä. Nyt on väliaika, me odotellaan äiti, että se tulee. Kaikki ihmiset on täällä. En tiedä, mitä sitten mennään tekemään. Mieli jatkuu monta tuntia. Lähettiin täältä, ei jaksa olla loppuun asti. Rupes väsyttämään niin kovasti. Vaikka oltais vielä haluttu nähdä. Täällä on pari ihmistä. Niin. Nyt me ollaan hississä menossa. Huippusti jotenkin. No.